Hyvää päivää ja tervet... Mene säkin kotiis. Haista poika itse. No vai vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatana on paikassa. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Mistä tässä nyt se? Minkälaiset kirjoitus on poika tehnyt? Tässä on kyllä tuo hiivamakua tässä kirjussa. Kyllä tässä niinku maistuu vähän etika. Etika maistuu. Hyi helvetin, mitä sen pyy koitais myydä mulle. Se maistuu ihan veteen. Vedelle! Ja tässä on niinku mitä alkoholia! Hyi helvetti! Ei tullu kauppuja!